No joo, tässä tää mun omaisuus periaatteessa on, että 3 vuottahan mä oon jo kellunut. Ei tää mikään katoamisten puolue, että mä halusin tehdä tän, että... Ja miten se sanontakin nyt menikään, että... Ei meri miestä pahenna, ellei mies merimiestä. Tai ainakin sinne päin. No, voitais tästä sitten laittaa niinku vehkeitä käyntiin. Kuulemmekaan mitkä soundit! Rentopuahan tää on, että mikäs tässä ajella, kun koti liikkuu mukana. Niin kuin varmaan ymmärrätte. Ajoo. Itse asiassa nyt vois käydä pesulla, elikkä... Hiljentää vähän vauhtia ja... Mulla on tuolla shampoot ja muut hoitoaineet mukana. Siis vaikka veneessä asuu, niin kyllä hygienia olla pitää. Oh. Ei siinä mitään, sit vaan mennään. No, laitetaan tää vielä tähän tälleen isänmaallisesti. Oh. Ja sitten ei muuta kuin pesulle. Ah. Tää se on elämä. Siko, siko, lissi, maseerena. Kiitos veneestä!